pääsin nostaa ja suutelen kuppia. Ei mulla sanoja. Ei vittu, ei mulla ole sanoja ääntä. Mulla ei sanoja. Takaa bileet. Stanley Cup is ours, baby. It's coming to Tom and Force, baby. Tervetuloa Parkkilan YouTube-kanavalle ja 7. jakson pari. Nyt alkaa olemaan divisioonaennako käyty. Viimeistä viedään. Nyt ollaan saavuttu ihan meikäläisen takapihalle. On Centralin divisioona. Meikäläisen koti. Nämä jengit on aika tuttuja, kun tässä on jo monta vuotta tullut seurattua. Niin pistetään tämä viimeinen divisioona vielä purkkia pakettiin. Käydään taas sama homma kuin aikaisemmissa jaksoissa, jos joku ei katsonut. Mä heitän jengit 1-8 järjestykseen silloin, kun mä ajattelen, että ne tulee olemaan runkosarjan lopussa. Kekkä menee playereihin, keillä on sitten vähän enemmän työmaata eessä. Käydään jokainen jengi muutamalla jutulla läpi, heitetään kommentteja ja mietteitä sinne. Niin ei muuta kuin hei, pudotaan kiekko jäähän ja let's mennään. Nyt ei tarvi avata tuoretta täällä viime jakson kuvauksista. Kylmää herkkua vielä pakkasesta tarjolla, niin tällä jaksaa. Lähdetään käymään läpi Centralin divisioonaa. Mulla siellä 8 tulee Arizona Coyotes. Sama oli viime vuonna divisioonan 8. Tämä vuosi ei tule muuttua mihinkään. Rosteri on mikä on, organisaatio on mikä on ja halli on mikä on. Ne, ketkä ei tiedä, niin nehän pelaa semmoisen reilun 3000 ihmisen yliopistoareenassa. Tällä hetkellä pelinsä ennen kuin uusi halli valmistuu, ei mennä siihen sen pidemmälle. Se on niin hauska ja pitkä tarina. Mennään tähän joukkueeseen, käydään vähän läpi, että onko tässä mitään merkkejä paremmasta. Käydään eka hyökkäjät läpi, miltä se näyttää. Clayton Keller, Travis Boyd, Lawson Cross. Jos joku väittää, että tämä on NHL-tason joukkueen ykköskenttä, niin sitten meillä on aika eriävät mielipiteet, en tiedä mitä seuraa. Clayton Keller, ykköskentän mies, no ei ehkä ihan ykköskentän, mutta ainoa valopilkku tuossa hyökkäyksessä. Toinen kenttä, Nick Ritchie, Barrett Hayton, Dylan Cantier. Sitten tulee suomalaiset tuttua Mattias Mazzelli, Jack McBain, Jack Cassian, lopussa Leon O'Brien, Nick Buster ja Christian Fischer, niin eihän tuolla hyökkäyksellä mennä mitään. Ei ole laajuutta, ei ole kärkeä, ei ole osaamista, ei ole jalkoja, ei ole käsiä, ei ole maalintekoa, ei ole senttereitä, ei ole yhtään mitään. Pakistoa kun kattelee, Janis Moser, Troy Stretcher on ykköspari, sitten on Costipierre, Josh Brown, Juuso Välimäki Kälkäristä, Dyson Mayo ja loukkaantuneena taitaa vielä olla Chikrin ainakin pois ja Connor Timmins. Jacob Chikrin, en tiedä tuleeko pelaan peliäkään vai treidataanko se kohta meneen. Sitten kun katsotaan vielä mollarit tuohon perään, Karel Velmelka ja Connor Ingram, joka Nashvillestä otettiin waiversien kautta itselleen, niin eihän tuossa rosterissa ikävä kyllä ole mitään. Mä oikein tiedä mitä positiivista mä lähtisin hakemaan. Viime vuonna goals against per 60, eli montako maalia ne tehtiin per 60 minuuttia, koko liiga huonoin, 3.34, kärki oli kahden maalin tuntumassa, niin mihin toi tulee tänä vuonna muuttuu, ei yhtään mihinkään. Jengi ei ole sen parempi kuin viime vuonna, niin ei ole mitään merkkiä paremmasta. Rosteri on ihan turha sen enempää käydä läpi, se on mitä on, se on kamala kuin mikä, mutta mikä näillä on hyvää verrattuna vaikka San Joseen tai johonkin muuhun, mitä käytiin muissa divisioonassa läpi, niin tämä uudelleenrakentaminen on jo käynnissä. Muilla jengeillä, kun San Joseen, niin pitäisi räjäyttää ja mennä jo, Philadelphia räjäytä ja lähde eteenpäin. Tämä on onneksi räjähtänyt jo ja menossa eteenpäin. Niillä oli viime kesänä draftissa hirveästi varauksia, ne otti sentterin, Connor Keeke on tosi lupaava sentteri. Aikaisemmassa draftissa oli Cantier, oikea laitahyökkäjä, siellä on tulossa pelaaja. Sitten jos katsotaan tulevaisuuden drafteja, 23 vuonna niillä ei niin hirveästi varauksia, mutta 24 vuodellekin niillä on oma varaus, niillä on 3 kakkoskerroksen varausta, 4 kolmoskerroksen varausta, 2 vitosellekin on vielä kakkoskerroksen varauksia 4, ja uskon, että ensi kesällekin varauksia vielä tulee lisää, kun ne on Chikrinin myyviä pakista pois, ne ottaa sitten vielä jonkun ykköskerroksen varaukseen ja jonkun prospect-pelaajan, niin tämä prospect-puuli alkaa, niin näyttää aika hyvin, kun ne pari vuotta nyt pääsee jotain varauksia tekemään. Tähän jengiin on ihan turha sen enempää käyttää niin kuin aikaa. Tämä tulee olla liikan bottom joukkue, ne haluaa olla siellä, koska ne haluaa olla mahdollisimman korkealla varata ensi kesän varautustilaisuudessa, joka tulee olla ihan huikea. Kaikki haluaisi, kaikki huonommat jengit haluaa päästä varaan ykkösenä ensi kesänä, koska se Connor Bedard varattavissa, joka puhutaan, että se on seuraava Crosby ja McDavid ja sitä sun tätä. Tulee olemaan loistava pelaaja, niin ihan varmasti näyttää tankata, eli pelata NS mahdollisimman huonosti, jotta ne saisi sen ykkösvarauksen itselleen.
Mutta ainoa oikeastaan näillä on hyvää se, että on paljon pikkejä tulossa. Niillä on 18 miljoonaa palkkakatossa tilaa. Ne ei ole kiinni missään huonoissa soppareissa, mikä niin kuin hidastaisi niiden uudelleenrakennusta, niin kuin esimerkiksi San Jose, jolla on Carlsonit ja Vlasikit ja kumppanit. Niin ei muuta kuin varaile, myy pelaajia, varaile ja tuu pikkuhiljaa sieltä eteenpäin. Jatketaan matkaa. Jos ei ollut relevantti toi Arizonan kokoonpano, niin ei tule olemaan siellä seitsemälläkään oleva Chicago Blackhawks. Oli viime vuonna seitsemäs, ei tule yhtään ylöspäin, on menossa väärään suuntaan alaspäin. No, niin aina käy kaikille. Sitä tämä palkkakatto teettää. Välillä sä vaatat mestaruuksia ja pikkuhiljaa saat lähteä alaspäin ja muut tulee ylöspäin. Sille ei voi mitään. Mutta en silti ymmärrä näiden kesän liikkeitä, että Kirby Duck ja Deprikanti heitettiin pois. Ne, keihin sä voit rakentaa. Pidän ne siellä. Heitä Kane ja James pihalle, ota niistä varauksia nuoria sisään. Ja rakenna Dahi ja Deprikantin ympärillistä joukkoita pikkuhiljaa. En ymmärrä, miksi ne halusi niistäkin eroa. Sai vastaanavasti takaspäin juuri ei mitään, niin en ymmärrä niitä liikkeitä. Tosi sekaisin tämä organisaatio. Ollut kaikkia muita huonoja juttuja ympärillä, oli vähän kaikkea hyväksikäyttöjuttua sun muita, mikä tuossa viime kesänä ja syksyllä käytiin läpi. Ei mennä tässä nyt siihen, se on aika pidempi juttu, mistä niitä syytettiin. Siellä oli vähän organisaatiossa vähän vääriä henkilöitä, mutta on tosi sekaisin tämä organisaatio. Jos mennään katsomaan kokoonpanoa, Andreas Antetokounmpo ykköskentässä Max Domi ja Patrick Kanen kanssa, Tyler Johnson, Jonathan Davis, Tyler Radish, Filip Kurashev, Jason Dickinson, Sam Lafferty, Juchara Kahira, mä en muista ikinä miten toi lausuttiin, Colin Blackwell ja Mackenzie Entwistle. Eihän tässä niinku oikeasti ole ketään. Tuosta kun sä myyt vieton Tavesin ja Kanen kauppaa pois, otat varauksia ja pelaisi sen, eihän tuonne jää mitään. Aivan niin kuin, ihan hirveä. Mitä mä tuohon sanon? Kaikki te nyt näette, että toi on ihan, ei ole yhtään relevanttia toi kokoonpano. Tuosta kun otat Kanen ja Tavesin pois, niin mitä tuohon jää? Se on niin kuin liika jengilläkin voittaisi toi joukkue. Sitten kun mennään pakistoon, Jack Johnson Coloradossa viime vuonna, Seth Jones otettiin kevyellä pahvilla sisään. Miksi otit Seth Jonesin tonne, jos sä myyt sitten Deprecatit ja Dahi pois, niin kuin ei mitään järkeä. Jared Sinordi, Connor Murphy, Jake McBabe, Caleb Jones, maalissa Mrazek ja Stalokki, niin taas kerran, ei ole keskikaista, ei ole laajuutta, ei ole maalintekovoimaa, ei ole kiekollista osaamista, ei ole pakistossa ketään, veskarit on mitä on. Ihan turha käyttää isommin aikaa, on sama kuin Arizona yrittää tankata itse mahdollisimman alas, että saisi sen ykköspikin. Viime vuonna maaleja tehtiin 2,89 per peli heille siis, ja he teki itse 2,12. Rosteri on sitten vaan huonentunut, niin eihän tulla mitään mahkoa tulla ylöspäin tuolta. Eli mulle tämä on vielä kauempana sitten paremmasta huomisesta kuin Arizona. Siellä on jo käynnissä tämä riipeli, siellä otettu jo varauksia, siellä on varattu jo, siellä aletaan varaan. Tämä on ihan kaukana. Täällä annetaan Seth Jonesille 9,5 miljoonaa, joka on niin kuin hyvänä päivänä 7 miljoonan pakki. Sä kiinnität tuommoisen pakin 8 vuodella, mutta sitten sä heität Dahit ja kumppanit menee, niin en ymmärrä. Ei muuta kuin Tavesit, Kanet pihalle, varauksia sisään, ala draftaa, rakenna uudestaan, vaihda johtohenkilökuntaa huonojen tapausten pohjalta uuteen ja mene eteenpäin. Ei täällä vieläkään tulossa vielä ketään nuoria, ei ole varattu mitään nuoria sisään, niin hyvin kaukana on Chicagon parempi tulevaisuus. Tulee viemään minimissään 5 vuotta ainakin. Mennään eteenpäin, siellä 6. Mulla on tämän divisionan ensimmäinen hot take. Minnesota Wild oli viime vuonna divisionan toinen. Nyt mä ennustan, ettei meistä playereihin. Isoin ongelma Minnesotossa on se, että muutama vuosi sitten nosti ulos Ryan Sutterin ja Jack Parisen sopimukset. Tänä vuonna niiden sopimuksen ulosostot, ettei ne pelaa sun joukkueessa, vie 12,7 miljoonaa sun palkkakatosta. Ensi vuonna ne kaksikko vie 14,7 ja sitä seuraavana vuonna 14,7 miljoonaa. Eli seuraava 3 vuotta noin 2 pelaajaa, jotta ne ei pelaa sulla, niin sä maksat niistä 500 pinnaa sun palkkakatosta. Niin onhan se ihan selvää, että jos sulla menee 500 pinnaa palkkakatosta siihen, että sä ostat pelaajia ulos, niin et sä saata ketään tilalle. Sen takia ne menetti Kevin Fialan 90 pisteen 30 maalin miehen Los Angelesiin käytännössä ilmatteeksi. Ja tämän takia ne on ihan palkkakaton katossa kiinni, ei voida ketään pelaaja hankkia sinne, menetetään vaan näin. Ja ne on yhden Kaprizovin joukko. Kaprizov on varmaan mun lempari yksi laitureista koko liigassa, mutta sekin kun tuosta loukkaantui, niin mitä siellä jää jäljellä? Ei mitään.
Viime vuonna tämä jengi, Colts 460, eli paljon teki maaleja per 60 minuuttia, 3,22 koko liigan toisiksi paras, mentiin ihan ylärajalla. Kaikki onnistui, tehtiin maaleja, oltiin divisioonan kakkonen, vau, kaikki meni hienosti. Nyt sä otat Kevin Fialantosta pois, ei ketään muuta tule tilalle. Käykö tonne sama tuuri, että sä teet joka paikasta maalin, en usko. Toi 3-2-2 ihan varmaan tulee alaspäin, alkaa kakkosella tällä kaudella. Mä en usko, että tää jengi tulee millään menee playoffiin. Kun mennään tarkemmin kattoon kokoonpanoon, ykköskenttä on ainoa, mikä heillä hyvä. Oli jo viime vuonna Kaprizov, Hartman, Zuccarello. Ne pelaa hienosti yhteen. Kattokaa Zuccarellon peliä, kuinka hienosti se löytää Kaprizovin sieltä aina. On niin taitava, pieni kokoinen häijä kuin mä. Ja silti on niin vikkelä ja näppärästi pelautuva isojen äijien seessä. Aivan mahtava. Kaprizov, jos et tunne, ota nimi mieleen. Mä haluaisin Minnesotan ja numero 97 pelipanan tänne seinälle. Aivan mahtava pelaaja. Niin taitava, nopea, kädet, laukaisu, kaikki. Mahtava pelaaja. Mutta niiden takana Jordan Greenway, Joel Eriksson Ek, Markus Foligno, Frederick Goodrow, Marco Rossi, nuori pelaaja, ottakaa talteen sentterivaraus muutaman vuoden takaa. Tulee ole heille tärkeä palanen tulevaisuudessa. Matthew Boldy, Brandon Danaheim, Sam Steele ja Tyson Josti. Ei tule ikävä kyllä toi, tosta kun ykköskentä ota pois, niin ketä tuolla on? Noi seuraavat 9 hyökkääjää, niin et sä tee noilla mitään. No, teet sä jotain NHL:ssä, mutta ei ne tuoleen sulle 60-80 pelaajan pisteitä, mitä sä tarvit. Pakisto, Middleton, Spurgeon, Brodin, Dampa, Kolikoski, Addison, ei tule riittää. Muutama kiekollinen hyvä pelaaja, Dampa ja Spurgeon pystyy pelaamaan ylivoimaa ja niin poispäin, mutta leveys ei tule riittää. Maalilla Markku Antero, eli Marc-André Fleury, ihan ok, mutta ei tietenkään enää niin hyvä kuin Pittsburgh aikoina. Taso heittelee liikaa, tulee voittaa heille pelejä, mutta välillä myös aika paljon ylipelaaja omissa soi. Mutta mä en usko tähän jengiin niin kuin. No liian tuossa ongelmissa, kun ne joutui noin pari sopimusta ostamaan pihalle. Mä ymmärrän, että ne ostettiin. Nyt kärsitään pari vuotta, mutta samalla se Kaprizovin parhaat vuodet niin käytetään hukkaan, kun ei se saa ryhmää ympärilleen. Joten en näe hirveän ruususta tulevaisuutta. Nämä on just semmoinen vedenjakajajoukkue, että niille ei käpissä tilaa, ne ei pysty hankkiin pelaajat, niin sitten tuli se kontenderi. Mutta ne ei ole niin huono joukkue, että kannattaisi ehkä myydä kaikkea pois alkaa riipiltään. Niin tämä on vähän tämmöinen. Leijutaan nyt tässä pari vuotta ja katsotaan, mihin päästään, mutta mä uskon, että nyt tulee seinä vastaan ja tänä vuonna ei ole mitään asiaa pläjäreihin. Rosteri ei vaan ikävä kyllä riitä. Sijalla 5, mulla on Winnipeg Jets, oli viime vuonna musta 6, nyt on 5, en usko, että ne menee pläjäreihin. Kärkiketjut on hyviä, mutta kaikki tietää liikasta, ketkä vähänkin seuraa, sijan pukukoppihenki erittäin huono. Siinä on vähän kaksi semmoista syöpäläistä, Seifli ja Wheeleri, jotka on aika pahasti niin kuin tehnyt sitä pukukopista ei miellyttävän. Miettikää, ketä siinä viimeiseen 5 kauteen lähtenyt pihalle, kun mä lunttaan tätä lapuista, niin valmentaja Maurice lähti, ei halunnut jatkaa. Patrick Laine, Paul Stastny, Dubois haluaa heti sieltä nyt pihalle. Andrew Ladd, edelleen kapteeni, lähti pihalle. Evander Kane lähti pihalle. Jacob Trouba halusi tradein 2006 vuoden alussa. Andrew Kopp lähti nyt viime vuoden jälkeen, ei tykännyt olla. Ei ole sattumaa, että noin paljon äijää lähtee pois, ne ei viihdy siellä. Niin mulle on aina se, että jos koppihenki on huono, niin jengi ei tule menesty. Se on ihan sama, ketä pelaaja siellä on, mutta jos kopissa ei ole hyvä olla, siellä on peestä oleva tunnelma, siellä on pari syöpäläistä, niin ei ne ikinä pelaa yhtään hiileen. Siihen samaan nuotioon ei puhalleta lisää liekkiä, niin mä en usko ikinä tommoseen jengiin. Mä aina valitsen huonommatkin rosterit, huonommat jengit, jos niillä on enemmän sydäntä ja ne on yhdessä mukana, kun tämmöinen, joka on ihan niin kuin, siellä on tosi huono ilmapiiri, niin mä en usko yhtään. Et mun mielestä ainoa oikea ratkaisu on heittää Scheifele ja Wheeler kaupata väkisin pihalle, puhdistaa se tavallaan se pukukoppi ja antaa noiden muiden pelaajien vähän kukkia siellä ja pelaajia tilalle ja lähdet rakentamaan jotain uutta. Eli sen mädän päälle ei pysty mitään rakentamaan. Ne on kokeillut, ne on antanut lainetta ja kumppaneita sieltä pihalle ja se homma ei muuttunut mihinkään. Jos mennään katsoiden kokoonpanoa, ykkösketju, Kyle Connor, Mark Scheifele, Mason Appleton, Cole Perfetti, Dubois, Blake Wheeler, alempiin ketjun Baron, Lowry, Määnalainen, Falpi, Gustafsson ja Kangner, että Ehlers sieltä puuttuu, se on loukkaantunut, että se mistä on kutoseen, niin onhan toi top 6 niin osaajien puolesta hyvä, että sulla on kumminkin Kyle Connor, sulla on Dubois, sulla on Wheeler ja Scheifele, Ehlers, siihen se on hyvä se kutonen. Bottom kutonen ei tule riittämään ikinä, mutta silti mä en usko tuohon top 6 lentävän, jos siellä on pukukoppi huono. Jos mennään pakistoon,
Morsi Pionk, Dillon Smith, Stanley Demolo, Heinolalle ei viekään asiaa, pakistellut kauan samana, ihan ok, ei nyt mitään, ei mitään niin divisiona parasta missään nimessä. Ja mua vaan harmittaa kerta toi on, Helepakki on piru hyvä maalivahti, niin se menee vähän niin kuin hukkaan. Se on ollut monta vuotta niin kuin aika top veskari, niin se menee vähän hukkaan tuo organisaatiossa, kun se on mitä on. Toi ryhmä ei tarpeeksi hyvä, niin Helepakkikin olisi hyvä, tekisi, olisi mukava hänen puolestaan, kun se pääsi johonkin parempaan jengiin. Et mä en tekisi muuta kuin heittäisin noin pari äijää pihalle ja pikkuhiljaa uusia äijä, ketä on varattu tilalle, Heinolaa, Pakistoa, toitsi Brad Lambert onnistuu siellä joku päivä, ja puhdistaa se pukuhuone, ei auta, heitä ne syöpäläiset helkuttiin sieltä. Jos katsotaan sieltä Cap Friendlyn kautta, niin Blake Wheeler, 2 vuotta, 8,2 miljoonaa, voi olla vaikea treidata, varsinkin jos maine on huono, mutta yritän väkisin johonkin. Mark Scheifele, 2 vuotta, 6,1, niin ilman muuta noi pihalle sieltä samanteen. Mutta niin kauan, kun tämä ryhmä on tämmöisenä, niin mä en vaan usko. Mulla on vaan se perusperiaate, että vaikka olisi kuinka hieno rosteri, niin jos henki ei ole hyvä, niin ei tule menestyä. Siellä 5. Siellä 4 mulla on Dallas Stars, niin kuin oli siellä 4 viime vuonnakin. Mä uskon, että 3 menee suoraan playereihin, mutta kyllä tämä Dallaskin sinne menee. Kun mä vertaan Pacificin divisioon ja Centralia, niin mä uskon, että Dallasin menee. Mennään kurkkoon vähän niiden kokoonpanoon. Ykkösketju, Robertson, Hintz, Pavelski, toi Robertson oli helkutin tärkeä. Se oli niin, mä olisin pudottunut ehkä jopa alemmas, mutta se oli niin elintärkeä, että ne sai sen sainattua. Robertsoni, kyllä mä en ymmärrä, että miksi hän ei tehnyt pitkää sopimusta, miksi ei pistänyt kovaa vastaan, että nyt se suostui 4x7,7, toi on niin ryöstö Dallasilta, että ne sai niin halavalla tommosen maalintekijän, kun samaan aikaan Hitzierit ja kumppanit tekee pitkiä sopimuksia melkein 8-9 miljoonaa, niin Robertson olisi ilman muuta ansainnut joku 9 miljoonaa kertaa jotain. Et se tuli kyllä aika paljon vastaan tässä. Toistava ykköskentsä, Robertson, Hintz, Pavelski, tehnyt jo kauan tuhoa. Marchment kakkoseen tuli Floridasta. Vähän santapaperia, maalintekoa, hyvä lisä. Tyler Seguin, Tyler Andrea, kolmoisen sulla on Ben Johnson, Kurjanov, on Faksa, Glending. Toi viimeinen pelaaja. En sanoisi sen nimeä, numero 25 Dallas. Niin tää on ihan ok tää hyökkääjistö. Mitä mä haluaisin, että ne tekis tosta, niin sekin ja Penni mä heittäisin pois. Et millä vaan, mihin vaan ikinä tommoseen jengiin, millä palkkakattoa saatkin, niin heitä ne pois ja ota jotain sisään. Sulla on kumminkin Tyler Seguin 9,8 miljoonaa vie 5 vuotta, Jamie Penn 9,5 miljoonaa 3 vuotta, niin noi pois. Saisit palkkakattoon tilaa, saisit lisää pelaajia, saisit tukea näille nuoremmille, Hintz, Robertson, kumppanit, Heiskanen, et cetera. Niin noi pelaajat pois. Ne ei vaan ole 9 miljoonaa pelaajia. En tiedä, saako mitenkään niitä pois, mutta pidä vaikka käpistä vähän itselläsi muutama miljoona ja heitä se loppu 6-7 miljoonaa jollekin joukkoon. Noi olisi pakko saada pois. Mä en tykkää, että ne on tuo rippakivinä. Pakisto, Heiskanen, Colin Miller, Sutter, Hakanpää, Lindell, Lundqvist. Ihan hyvä pakisto. Pakko sanoa nyt kyllä tuosta Miro Heiskasesta, että hei, vaikka te kuinka olette Miro-faneja siellä, ja mäkin tykkään, Miro on taitava, hyvä liike, hyvä peliäly, mutta hei oikeasti, ollaan nyt ihan rehellisiä. Miro tienaa 8,5 miljoonaa, niin hei, sen statsit viimeiseltä 4 kaudelta. 33 pistettä, 35 pistettä, 27 ja 36. Siis anteeksi nyt vaan, että ei noin vaan niin kuin, okei, yksi kausi sinne oli vaan 55 pistettä, mutta hei, come on. Jos mä toisin teille kenen tahansa jenkin tähän ja näyttäisin nämä tehot, niin ette tekä sitten niin paljon hehkuttaa, että wow, mikä pakki, 30, maksimi on ollut 36 pistettä kaudella. Samaan aikaan Roman Josi painaa 100 pistettä, Keila Makar 90 pistettä kaudella, niin ei sun ykkösliideri ja se paras pakki voi olla 36 pisteen mies. Et sä tiedät 8,5 miljoonaa, aina on hehkutettu sitä taitoa, liikettä, pelikäsitystä, mailakäsittelyä, mitä vaan. Mä ostan noin. Se on ollut loistava MM-kisoissa, se on ollut tuossa vieressä hallissa voittanut Suomelle maailmanmestaruuden. Se on loistava pakki, mutta pitäisi olla tuokin loistava. Pitäisi saada näitä tehoja, ei se riitä, että sä oot 35 pisteen mies. Hei, come on, ollaan rehellisiä, otetaan ne Suomen lasit pois. Se on huippupakki, mutta kyllähän sen perkulla pitäisi nakuttaa se vähintään 60 pistettä, melkein 70 pistettä. Ihan turha tulla sanoa mitään tuosta Dallasin rosterista. Jos sulla on Robertson, Hintz ja Pavelski ja kumppanit heittää ykkösyyveeseen, niin kyllähän ne nyt riittää herranjestas, että sä teet 60-70 pistettä. Hei, come on! Mä Mirosta tykkään niin kuin te moni muukin. Te sanoitte kesällä mun Instagram-kyselyssä, että otatte enemmän hänet kuin Moritz Seiderin.
Mä ottaisin edelleen, niin kuin sanoin Detroitin ennakossa, mä otan Sliderin ennen Heiskasta, kerta Heiskan ei vielä todistanut mulle mitään. Sillä on potentiaali, kaikki työkalut, mutta jos mä katson 4 kaudelta, että hei, 280 peliä, 134 pistettä, niin et sä nyt voi olla ihan turha puhua, että se on liigan top 5 pakki. Hei, come on, ollaan rehellisiä. Kyllä ne tulokset kertoo. Totta kai siellä advanced statseja voidaan katsoa, että kuinka hyvin se tuo kiekko omilta, mikä sen syöttövarmuus on, et cetera, et cetera. Fine, mutta hei, kuitenkin. Mikä sen on muutenkin? Se on -1 kumminkin uraltaan. Ei voi sanoa, että se on omaan päähänkin niin kuin ihan superhyvä. Et, kyllä mä odotan häneltä tason nostoa, että sieltä 3-5 on pakko melkein tuplata ne pisteet. Oo se ykkösliideri. Nakuta se 60-70 pistettä, vie porukka playereihin ja sitten Taavis on rajana. Se pelasi yhden playerin tosi hyvin, mä annan sen ilman muuta. Mutta pitäisi olla kaudesta toiseen se melkein MVP-Norris-taistelussa mukana. Ihan turha heittää mulle, että se on top 5 pakki, jos on 35 pistettä kaudessa. Jos mä katson viime kaudelta pakkien pistepörssiä, niin Miro Heiskanen siellä on 42. Sen eellä on Brandon Montour, Josh Morrissey, Gustav Broskylin, Sergachev, Roenick, Chabot, Skei, Trubas, Bergeron, Tyson, Barry, Slavin, Fowler, kumppanit. Hei, 30, mitä se teki? 36 pistettä. Kärki tekee 96. Jos sä oot siellä 42 koko pistepörssi, ei kaikki ole pelkässä pisteessä, mutta millä mä voin pitää sua top 5 pakkina? 8,5 miljoonaa. Vaikka sä oot kuinka hyvä. Niin pakkohan sun on toimittaa. Ihan sama, jos on hyökkääjä, jolle maksaa 8,5 miljoonaa, se tekee maaleja. Vaikka se olisi kuinka hyvä ja taitava ja mukava kaveri, niin jos sä teet 10 maalia per kausi, niin et sä ole 8,5 miljoonan mies. Mä siihen maalinteko. Kyllä sun pitää tehdä. Niin mä haluan, että tällä kaudella Heiskanen ottaa se stepin ja on vähintään se 60 pisteen pakki. Sitten mä alan puhua sitä niin kuin yhtenä liigan parhaista pakeista. Niin kuin Suomi-media kaikki hehkuttaa. Mä oon nähnyt monta ja kuunnut monta podcastiakin, missä Heiskanen otetaan ennen makaria. Siis viime keväänä mä kuulin ja viimeiset vuodet, että Heiskanen on parempi kuin Makar. Siis oikeesti, ihmiset, jotka katsoo niin kuin ammatikseen tätä liikaa ja seuraa ja tutkii ja katsoo tilastoja, niin pistepörssin siellä on 42 pakeista. Sä otat ennemmin mukaan Miro Heiskasen eräs podcasti, ottaa ennemmin Miro Heiskasen kuin Cale Makar. Siis oikeesti, ei me puhuta niin kuin samana päivänäkään. Niin kuin tässä on se ykkösluokan vippilentokoneessa bisnesluokan pakki, ja tämä toinen on melkein niin kuin karjaluokassa. Siellä koneen perällä, eihän ole millään samalla istuirivillä. Hei, Cale Makar ja Miro Heiskanen, hei, come on. Toinen nakuttaa 86 pauna. Joo, on parempi joukkue eessä ja ympärillä, mutta silti ei se ero voi olla 50 pistettä. Ja sama meno jatkuu playoffeissa. MVP, Norris voittaja, Stanley Cup-mestari, niin me verrataan Cale Makar ja Miro Heiskasen. Hei, come on, ottakaa nyt niin kuin, hei, vähän, niin kuin, välillä mä ihmettelen näitä, niin kuin, no, kaikilla on mielipiteensä, mutta, Jesus. Ja hei, se oli Miro Heiskanen rantti siinä, mutta, niin kuin, nämä on vaan faktoja. Jos joku on eri mieltä, niin argumentoi sinne keskusteluun, että miten Heiskanen on mukaan niin superhyvä. Kun en mä näe sitä. Se voi pelata tilanteita hyvin, puolustaa hyvin yksykkösiä. Joo, fine. Mutta 8,5 miljoonaa pakki ei riitä toi. Ei mulle ainakaan. Mennään eteenpäin. Mutta muuten Dallasin hyvä jengi. Tasapainoinen hyökkäystö, pakisto. Veskariosasto on hyvä. Sinne tuli Wedgwoodi tukeen maalivahtiosastolle. Ottinger pelasi hienon kevään viime vuonna playerissa. Oli ihan super. Oli oikein Cinderella story. Tootsi onnistuu tänä vuonnakin. Veskariosasto pitäisi olla kunnossa. Niin tämä on hyvä jengi. Ehkä, jotta ei pelottaisi ihan Stanley Cupista, niin kyllähän tuo muutamaan pelaajan tarvii, mutta katsotaan, jos se onnistuu trade deadlinena hommaamaan. En tiedä, riittääkö käpissä tilaa, onko semmoisia, mitä pystyy liikuttelemaan, mutta se penniä sekuini pois muita tilalle, niin se olisi siinä. Siellä 3, mulla on viime vuoden divisiona 5, joka meni kyllä viime vuodenkin playareihin, tuli vain sviipatus Coloradolle. Siellä 3 mulla on Nashville Predators, ja mä sanon nyt heti. Tämä on myös musta hevonen tänä keväänä. Et jos on oikein hyvä kertoimet, jos joku veikkailee, niin Nashville mestaruusvetoon ei ole huono kokeilu. Tämä jengi on todella hyvä ja se on vahvistunut viime vuodesta. He sai naadattua hyökkäyksen Nino Niederreiterin tukea hyökkäistö ja ennen kaikkea pakistoon Matt Donagh tuolta Tampasta, joka oli heille se tosi tärkeä pelaaja. Hoiti alivoima, blokkas, tuli niin selkeästi esille
Stanley Cupin finaaleissa, kun tuli seurattua, niin erinomainen puolustuspään pelaaja. Mutta mennään kurkkaan tätä hyökkäistöä eka. Philip Forsberg, Mikael Granlund, Matt Duchene, hyvä loistava ykköskenttä. Nino Niederreiter, Ryan Johansson, Eli Tolvanen, sulla on top 6 kunnossa. Trenin, Sisson, Janot, Smith, Glass, Sherwood. Bottom 6 ei ole liikan paras, siinä ehkä taisi vähän jotain santapaperia. Jos mennään pakistoon tosiaan, Roman Josi, viime vuoden paras pistemies pakkien osalta, ihan mahtava ylivoimapakki, kiekollinen pakki, wow, tykkään tosi paljon. Dante Fabro, Ryan McDonough, Mattias Enkholm, Borowiecki ja Carrier. Hyvä pakisto, ei erittäin tasapainoinen, toi varsinkin tuo nelikko, Josi, Fabro, McDonough, Ekholm, tuolla pystyy lähteä kyllä playoff-hunttiin ihan varsin hyvin. Maalivahdit, huikee, Saros Lankinen tukeen sinne, tootsi vähän kuormaa Sarokselta pois, ettei ihan pelattaisi loppuun koko kauden aikana. Viime vuonna jouduttiin peluttaan paljon, että ne pääsisi playereihin ja tappelista loppuun asti, niin oli pakko peluttaa. Ja en tiedä, oliko osa syy siinä, että loukkaantui just sitten tärkeimmällä hetkellä, kun playerit alkoi. Mutta Juuse Saros, ihan yksi liigan parhaista veskareista, ainakin top 5, ainakin mulla, voi olla korkeammallakin, huikea maalivahti kaksikko. Niin sulla on huippuveskari, sulla on liigan ihan huippupakki, sulla on top 6 tosi hyvin, keskikaista hyvä. Tää on ihan yllätysvalmis joukko. Vielä kun saisi trade deadlinelle joukkuun tuohon hyökkäyspäähän, niin tää on tosi yllätysvalmis jengi. Mä uskon, että tää voi mennä pitkälle keväällä. Toki edelleen Sarokselta vaaditaan paljon, se pitää olla huipputasolla, kerta tuo jengi jo hirveän semmonen hyökkäysvoittoinen jengi kuitenkaan, että ne oli viimuna siellä 16 sen suhteen, että kuinka paljon maaleja tehdään per 60 minuuttia, niin se oli just siinä keskikastin joukkue. Niin kyllä sun pitää päästä sieltä 16 top 10, jos sä meinaat oikeasti tapella sitä Stanley Cupista. Mutta mielenkiintoinen jengi, niillä runkokasassa pitkillä soppareilla, on helppo rakentaa sen ympärille. Katsotaan pääseekö Junnu ja ketään muuta lyömään läpi, tuossa on jo suomalaista Granlundia Tolvasta ja niin poispäin, mutta pääseekö esimerkiksi Joakim Kemmel, joka nyt varattiin, tulee olemaan tulevina vuosina yksi heidän kärkipelaajistaan. Jännä nähdä, onnistuuko Tepsin miehet Nurmi ja Pärssinen lyömään läpi ja ottaa paikan tuolta NHL:stä. Mä en jaksa ihan uskoa, vaikka Tepsi-fanit siellä onkin kovin innoissaan ja näkee, että joo, Pärssinen ja Nurmi, ne tulee tekemään hirveästi tulosta, mutta no, voin olla väärässä. Katsotaan, mihin äijien rahkeet riittää. On hirveä työmaisu, me meinaa tuosta raapia itselleen kokoonpanosta paikan, mutta kaikki on mahdollista. Mutta mielenkiintoinen niin kuin suomalaisnäkökulmasta tämä jengi, mutta tämä on oikeasti tosi tasapainoinen jengi, että älkää nukuko Näsvillen kanssa. Niillä on huippuluokan veskari, hyvä pakisto, kärkipakki siellä, hyvä hyökkäistö, niin hei, tämä voi olla aika kova jengi hei tuossa keväällä, kun lähdetään kannujahtiin. Niin kuin mä sanoin, länsi on niin kova kuin itä, jos nämä on divisionsa vaikka korkealla, siellä 1-2, saa ehkä vähän helpomman siihen ekalle kierrokselle siitä jatkoon. Jos tulee muita yllätyksiä ympärille, niin saa ehkä taas vielä vähän helpomman vastuksen seuraavalle kierrokselle. Niin tämä on yllätysvalmis. Totta kai se ekalle kierrokselle tulee taas joku kärkijengi, Colorado, Kälkäri, niin siellä on tekemistä. Mutta on tämä parempi jengi kuin viime vuonna. Saros Maali ja noin muutamat pelaajat, niin ei missään nimessä enää 4-0 sweepi, ei Colorado eikä kellekään muulla. Siellä 2, mulla on St. Louis Blues. Tämä on, jos Pacificissa mua ärsyttää Vegasin tyyli, niin Centralissa mua on aina ärsyttänyt tämä St. Louis. Tämä on semmoinen ärsyttävä raasta ja roikku ja koukkiva semmoinen karvapersen joukkue, joka ei pelaa hirveän nopeata lätkää, mutta just semmoista niin kuin ärsyttävää playoff-kiekkoa, mikä on totta kai menestyksen tae ja on hyvä joukkue, mutta jotenkin ärsyttävä. Mä en tiedä, miksi tämä St. Louis, niin mä en syty niin kuin heihin yhtään. Mutta erinomainen jengi. Viime kaudella miettikää 12 hyökkääjää aina kokoonpanossa niin kerran 4 kenttä. Niin 9 pelaajaa St. Louisilla viime vuonna teki yli 20 maalia. Ihan siis huikea. Miettikää nyt, voi olla monessa joukkueessa, että 1 tai 2 pelaajaa tekee yli 20 maalia, mutta heillä 9 hyökkääjää teki yli 20 maalia viime vuonna. Heistä yksi lähti, David Perron lähti Detroittiin, mutta sulla on edelleen ne 8 jäljellä. Niin jos sulla 8 äijää naputtaa 20 maalia, niin onhan se leveä se hyökkäys. Mennään katsomaan tarkemmin. Ykköskenttä Braden Schenn, Robert Thomas, Vladimir Tarasenko, erinomainen. Brandon Shaw, Ryan O'Reilly, Jordan Kyrou, hyvä top 6. Sitten mennään alempaan. Neighbors, Barbashev, Leivo, Torpchenko, Akiar ja Valker. No sitten alkaa vähän töksähteleen, toi leveys enää riitä. Mutta mielenkiintoinen, tasapainoinen, hyvä hyökkäys. Mielenkiintoista nähdä ensi kauden jälkeen Ryan O'Reilly ja Vladimir Tarasenkon sopparit loppuun. Vapaita äijä noin 30-vuotiaita
jääkö ne tuohon, näkeekö ne tuossa menestyksen mahdollisuudet, tykkääkö ne olla siellä vai lähteekö muualle. Tarasenko on ainakin yritelty kaupitella monta vuotta. En tiedä mikä välit sijaan. Voisi kuvitella, että Tarasenko haluaa aina vapaalle markkinoille, minkä ikinä haluaa. Jos tuo jengi Tarasenko ja Railin menettää, niin sitten voi alkaa alamäki. Se on kumminkin top 6:sta 2 huippupelaajaa, niin sitten en tiedä mitä tulevaisuudessa käy, mutta tällä hetkellä erinomainen jengi. Muutenkin on sainannut hyvin. Siellä on pitkillä sopimuksilla kiinni Braden Sten 6,5 miljoonaa, Buchnevich 5,8, Brandon Saad 4,5, Jordan Kairu ja Robert Thomas sainattiin ensi kaudeksi yli 8 miljoonan laput pitkillä kiinni, eli niiden runko on kasassa. Sitten jos mennään Pakistoon, niin se vähän mietityttää. Siellä on edelleen Nick Leddy, Colton Parayeko, Tory Crook, Justin Falk, Nico Mikkola, Robert Portuccio. Toi on tosi tasapainoinen, hyvä jengi, hyvä pakisto, mutta siellä se jalka puuttuu. Parayeko on hidas, Justin Falk ei ole ehkä nopein, Nick Leddy on todella hidas, Portuccio on todella hidas. Niin vähän kävi viime vuonna sekin playereissa, että sitten toi nopeus ei riitä. Että ne on kaikki semmosia niin kuin diesel-äijä, Jyri, että siinä tarvitsisi vähän sitä ketteryyttä. Että mä en tiedä, että siellä on sitä santapaperia, ne pystyy siihen fyysisyyteen, mikä on aina ollut Coloradollekin ongelma näiden jengin kanssa, ne pystyy siihen. Mutta tuo jalka ei ihan ehkä riitä sitten, kun lähdetään Stanley Cupista pelaa. Et jos mennään katsomaan Pakistan soppareita, Justin Falk pitkä pahvi 6,5 miljoonaa, Tory Crook 6,5 miljoonaa, Parayeko 6,5 miljoonaa, Nick Leddy 4 miljoonaa, ouch, sitä en tykkäisi pitää. Eli 4 pakkia, ne on vähän hitaita, koko ajan ikääntyviä, 30-vuotiaita jo, niin jos on nyt vähän hitaita, niin mitäs tohon kun lyödään pari vuotta lisää, ja mulla on silti vielä 3-4 vuotta jäljellä noiden pakkien kanssa, niin vaikeaksi menee, että Pinnington Miles 6 miljoonaa, pitää olla parempi kuin viime vuonna, että oli tosi heikko viime vuonna. Sanotaan, että mun mielestä tämä jengi, se on hyvä jengi, tasapaino ja leveyttä riittää. Mä laittaisin ehkä nyt kaikki Olinin, että niillä on pari vuotta aikaa, sitten toi alkautoryhmä vanhenee. Olettaa, että Tarasenko ja Raili pysyy. Jos ei pysy, niin voi olla, että alamäki alkaa nopeammin. Mutta trade deadlinella, jos mahdollista, jos palkkakatossa on tilaa, hommaa vähän sinne lisää, jalkaa jotain. Niin kuin mä puhuin, että jos Rangersi saa aikaisemmilla videolla, että jos saa Patrick Kane, niin se on just se sytyttäjä, jalat, ratkaisukyky. Ne tarvitsisi jonkun tommosen sinne. Että jos ne saa, niin ei muuta kuin lyökää kaikki liko, yrittäkää vielä uudestaan voittaa se mestaruus, nehän voitti muutama vuosi sitten, mutta kohta se alamäki alkaa väkisinkin. Siellä yksi, mulla ei voi olla mikään muu, vaikka on vähän muuttunut ehkä heikentynyt, niin mulla on silti siellä yksi Colorado, liigan paras pakisto, mutta mä teen niin kulkaa tässä kohtaa, että kun mä oon Colorado-fani, niin mä haluan tehdä erikseen jakson pelkästään Coloradosta, käydä läpi heidän rosterin, veskarit, molarit, hyökkääjät, vähän tarkemmin katsoa, mitä siellä on tulossa, mitä vaikutti, kun Katrille ei tehty soppari, ja mikä sun vaikutus, jos oltaisi tehty se soppari, miten McKinnon soppari näyttäytyy nyt ja tulevaisuudessa, mitä on junnusta tulossa, mitä pitäisi kaupata, mitä pitäisi tehdä, niin mä tiedän, että se Colorado, kun se niin sykkii täällä, niin kun sydän on kiekon muotoinen, niin siihen sydämeen on vielä tatuoitu pintaan se Coloradon logo, niin tää venyy niin pitkästä tämä jakso, jos mä lähden sen vielä käsittelemään tässä, niin Colorado on mulle selkeä ykköshevonen tähän divisioonaan, voitti kumminkin mestaruuden, pääosittain runko pysynyt kasassa, saa nähdä onko mestaruuskrapula ja niin poispäin, mutta mä käyn sen jengin erikseen, niin tässä on mun kasikko, suorat playoffin menijät on Colorado Saints ja Nashville, muista voidaan sitten katsoa, pohjallaan selkeästi ne, ketkä pitäisi rebuildata tai jo käynnissä. Kerro sun mielipidet, miltä tämä kasikko näyttää, laita kommentteja YouTube-videon alle, oliko väärässä sun mielestä. Katsotaan kauden mittaan, että miten nämä palikat osuu kohilleen. Vinkkaa videosta kaverille, jos tykkäsit. Saadaan muukin innostua ja näkeen, että hei, tämmöisiä YouTube-videoita tehdään suomalaisten voimin, eikä pelkästään jenkkien toimesta. Kiitoksia sulle, kiitoksia teille. Nyt on divisiona käyty läpi, nyt päästään sukeltaan muihin aiheisiin, mitä mä odotan ihan sairaasti. Ei muuta kuin hei, pitäkää pää ylhäällä, näitä tulee lisää.